yli 3 miljoonaa kilometriä 7 vuosikymmenellä. Tilaa kanava, niin pysyt mukana. Saako tällä tiealueella ajaa hiljaa? Mikään ei sitä kiellä. Saako tässä kohdassa ohittaa hiljaa ajavan ajoneuvon? Kyllä saa. Ei mikään estä. Saako ohittaja törmätä tien reunassa olevaan jalankulkijaan ilman rangaistusta? Minä sanon, ei saa. Kittilän nimismies sanoo, kyllä saa. Tässä tapauksessa katkes uhrilta toinen käsi ja toinen murtu ja päälle ajaja tunnusti syyllisyytensä välittömästi tässä paikalla. Kunnes nimismies, Kittilän nimismies astui kuvaan, niin tilanne muuttui. Ja millä tavalla se muuttui? No syy tuli yksin minun päälle ja tätä päälle ajajaa ei syytetty mistään. Mistä teitä syytettiin? Liikenteen vaarantamisesta ja ruumiinvamman tuottamisesta. Eli te tuotitte ruumiinvamman, kun ajoitte tuossa hiljaa tien oikeata reunaa niin kuin laki edellyttää, eikä teidän auto millään tavalla törmännyt siihen ihmiseen, joka tässä vammautui? Kyllä. Ja se, joka törmäsi, niin sitä ei syytetty mistä? Ei syytetty mistä. Sitten mentiin käräjille. Mitä siellä tapahtui? No, siellä tapahtui niin, että nimismies oli siinä kannassa, että yksin minä olen syyllinen, mutta tämä oikeus kuitenkin tuomitsi tämän toisenkin. Teidät tuomittiin molemmat. Joo, mutta... Mutta nimismies ei muuttanut syytettää missään nimismies vaiheessa. Ei muuttanut syytettä. Nimismiehen mielestä minä olin syyllinen. Kittilän nimismies Seppo Karkiala ilmoittaa, että hän on tehnyt syyttämisratkaisunsa tutkinta-aineiston perusteella. Aineistosta käy ilmi seuraavaa. Syyttämättä jätetty päälleajaja tunnusti poliisille itse, että aurinko häikäisi, että hänen nopeutensa oli liian suuri ja että hän pitää itseään osasyyllisenä liikennevahinkoon. Nämä eivät nimismiehen mukaan ole todennäköisiä syitä päälleajajan syyttämiseksi. Teillä on semmoinen Lapin laki täällä voimassa. Ilmeisesti.